No niin, A-seudun kapteeni Antti Pehkonen, muutama päivä aikaa sarjan alkuun monen kuukauden harjoituskauden jälkeen. Onko A-seudun leirissä nyt kaikki valmista kauden alkuun? Kyllä meillä on kaikki valmista. Toi on tosi pitkä toi valmistautumiskausi, että tammikuusta asti ollaan jauhettu tuolla halleissa. On kiva, kun ollaan päästy ulos. Kyllä niin kuin innolla kaikki ottaa. Se näkee tuolla treeneissäkin, että on vähän semmoista pientä positiivista hermostumista aina välillä näkee ja tosiaan jätkät odottaa innolla eka peli. No miten tämä harjoituskausi, joka käytännössä tammikuussa alkoi, niin miten se on mennyt sun mielestä? Se on mennyt, sanotaanko, että oikein hyvin. Että alussahan meillä oli pelaajia vähän vähemmän, mutta nyt on tällä hetkellä 20 sopimuspelaajaa, eli nippu on just kasassa ja mun mielestä lisää ei edes pitäisi tulla. Näillä mennään. Mitkä on A-seudun vahvuudet sun mielestä alkavalla kaudella? Vahvuudet on ainakin, voisi sanoa, että vauhti ja taistelu, että niillä tullaan viemään paljon pisteitä. Että meidän peleissä niin tosiaan sitä vauhtia ja vaarallisia tilanteita, niin niitä riittää. Entä sitten jos miettii tämmöistä tavallaan, jos voi sanoa, että mitkä on joukkueen haasteet? Haasteet? No ehkä semmonen kuitenkin aika paljon vaihtuvuutta ollut, että miten jätkät löytää kentällä toisensa ja niin edelleen, niin sellainen voisi olla ehkä yhdenlainen haaste, mutta me ollaan kyllä kuitenkin samaa taktiikkaa ja samat päämäärät ollut koko ajan, että kyllä ne pitäisi olla kaikilla ihan selvä. Antti Pehkonen, sut valittiin nyt joukkueen äänestyksessä myöskin kapteeniksi, niin minkälainen rooli tämä tulee sulle olemaan nyt edustusjoukkueen kapteeni? No toivottavasti se tuo mulle lisää semmoista johtajuutta myös tuohon pelaamiseenkin, että pystyy vähän neuvoa ja käyttää ääntä ja sitä kautta auttaa joukkuetta. Ja sitten tietenkin tuolla pukukopissa ja noin, niin jätkät tulee kyselemään jotain juttua, niin pitäisi ainakin osata vastata jotain. Minkälaiset sulla on pelillisesti henkilökohtaiset tavoitteet nyt toinen kausi putkea Oulussa? No kyllä mulla on henkilökohtaiset tavoitteet siinä, että periaatteessa nousi sellaisesta niin sanotun rivipelaajan asemasta yhden askeleen ylöspäin. Se on niinku semmoinen kova henkilökohtainen tavoite. Viime kaudella pelasit, tai rooli vaihteli aika paljon välillä laitapakkina, välillä keskikentällä ja välillä topparina, mutta nyt on niinku vakiintunut ainakin harjoituskaudella ja varmaan myös sarjassa tuo topparipaikka, niin miltä se on tuntunut henkilökohtaisesti? No kyllä se tuntuu ihan hyvältä, että mä tykkään siitä, että on se tietty pelipaikka, mitä tulee pelaa. Tietää periaatteessa peliä edeltävissä reeneissä jo, että millä pelipaikalla tulet pelaamaan vai pelaatko ollenkaan. Sitten kun pelipaikka vaihtelee, niin siinä sitten oma suoritustaso oikeastaan pakostakin niin vähän ailahtelee. Että sitten kun pelaat koko ajan samalla pelipaikalla, niin siinä tulee niitä omia juttuja lisää siihen peliin. Mikä on muuttunut, kun viime kaudella olit myöskin A-seudun joukkueessa alusta lähtien, niin mikä on muuttunut viime kaudesta, jos miettii tätä joukkuetta ja ehkä koko tuota tekemistä? No, aikaisemminkin sanonut, että semmoinen määrätietoisuus ja on selkeät tavoitteet ja nimenomaan semmoinen avoimuus pelaajia kohtaan, että ne on myös kerrottu pelaajille, että ne ei ole vaan tuolla valmennusjohdon ja seurajohdon tiedossa, niin se on niin kuin mennyt iso askeleen eteenpäin viime kaudesta, että niin kaikki tietää ainakin, että mihin pyritään ja millä tavalla pyritään. No nyt jos mennään sitten vielä tuohon kauden alkuun, lauantaina alkaa ja ekat 5 peliä, niin miten näet, kun joukkue on muuttunut paljon, myöskin nuoria jätkiä paljon, niin miten tärkeät just tälle joukkueelle nuo, sanotaanko 5 ensimmäistä peliä tuossa sarjassa? No kyllähän ne on erittäin tärkeät, että se niinku näyttää sen suunnan ja varsinkin jos ne menee hyvin, niin siitä saa niinku itseluottamusta. Just kun on nuoria ja kokemattomimpia kavereita jonkun verran mukana, niin niille varsinkin, niin että se on semmoinen itseluottamuksen nosto. Lauantaina Vaasa, onko tietoa tai minkälaista joukkuetta vastustajaa odotat? No mä en Vaasasta tiedä, on ainoastaan yhden pelaajan tiedä, Christian Sundi, että
sun pelas mun kanssa yhtä aikaa Lahdessa ja ollaan vieläkin niin puhelimen kanssa yhteyksissä ja hänen kanssaan on alustavasti vähän porissut. Kyllä pientä taustatietoa löytyy. Loppuun vielä, niin minkälaisia terveisiä tuore AC-Oulun kapteeni lähettäisi oululaisyleisölle nyt kauden alla? Aurinko paistaa ja pelit lähenee. No kyllä voisi sanoa ainakin sen, että tosiaan meillä on värikäs joukkue ja vauhdikas joukkue, että nyt kannattaa tulla ehdottomasti katsoa pelejä, että siellä tapahtuu ja paljon. Miten päättyy lauantaina? Mä uskon, että me viedään 2 tai 3-0. Silloin yleisökin pomppaa penkistään ja pisteet kotiin jää. Se oli maali, se oli maali. Se oli pop, maali, se oli